Ja nyt me unboxataan yllätyspaketti. Me ei siis tiedä, mistä on. Siis Amerikassa UPS, mutta Suomessa ei oo. Ja me ei saa olla tilattu mitään. Niin, katsotaan, mitä täällä on. Nyt me avattiin tää paketti ja katsotaan, mitä täällä on. Uutalla tällainen kirje. Okei. Hyvä Elina ja Sofia. Kiitos paljon siitä, että jaat kanssamme videosi seikkailusta Suomessa. Magic ja meidän Magical Unicorn Airwalker. Eli siis se meidän yksisarinen. Meillä oli ilo nähdä hauskaan päivän, jonka vietit yhdessä. No varmaan kääntänyt tän suomeksi jollain. Mistä tää ei ihana oikein, mutta tää on se pöö. Me rakastamme teitä, joita teet. Näimme myös ystävänpäivän videosi äskettäisestä lastensairaalan vierailusta ja olette niin iloisia, että te kuten me pyrimme luomaan iloa, joka on tarkoitus joka päivä. Se on tärkeä työ nykypäivän maailmassa. Hymiö. Joten olemme liittäneet joitakin asioita, joita toivomme nauttivan. Usko yksisarvisia, sinun ilmapalloystäväsi Anagram Internationalissa. Loppusanat anna äidillesi tietää, että arvostamme kaikkea apua, jonka H. Okei. Tämä on kyllä tosi sepä kirje. Eli siis ne amerikkalaiset. Niin, jotka teki sen meidän yksisarvis ilmapallon, joka se jätti yksisarvisen. Josta me tehtiin sen video, että Päivä jätti yksisarvisen kanssa. Niin sitten ne on siis tosi kiitollisia, että me näytettiin se siinä meidän videossa. Niin sitten ne lähetti ottanut juhlamaailmasta sen meidän osoitteen selville ja sitten lähettänyt meille näitä kaikkia ihania. Uutalla on tällainen Believe in Unicorns. Ja tää on tällainen ihana yksisarvis ilmapallo. Okei, Sof. Tässä on nyt kiljumisvarmuus. Toi on mini se, mikä meillä oli! Niin, toi on mini uni. Palloja. Hei, nyt tuli ihan mieleen meidän vappuilmapallot, koska Elinalla on sarvivalas ja mulla on yksisarvinen. Mut se on nyt sairaalassa. Niin kuin siihen tuli pieni haava. Ja sitten täällä ihan yksisarvisilmapallo. Täällä on kaikenlaisia ihan yksisarvisia. Tää on tosi painava, niin tää on varmaan tosi iso. 229 senttimetriä. Että se on semmoinen ihan jätti vielä pidempi kuin me yhteensä. Ei kun ei ihan yhteensä. Pidempi kuin me. Onko se niin kuin meidän äidin pitävä vai? Pidempi. Se on 2 metriä 29 senttiä. Oho. Kato. Ihania. Olisin mini pinkkiä yksisarvisiin. Ja niin se on sydämiä. Niin on. Noisivat ystävänpäiväjuhliin. Hitsi, josta ei olisi tullut ystävänpäiväjuhliin. Tällä toinen 2-metrinen. Me on niitä muuta. Ja sit paras. Pampilaatikko! Me just tajuttiin, että yksi on sellainen puhallettava ilmapallokuvakehys. Wow. Uusi lukee Believe in Unicorns. Uskokaa eksisarvisiin. Ja mä uskon todellakin, koska ne on mun lempieläimiä. Niin. Sof on aina pitkään halunnut yksisarvisen. Mä oon sellasen, joka lentää. No siis niin ihania nää kaikki. Kiitti amerikkalaiset, jotka lähetitte nää. Kiitti niin paljon. No siis niin ihania kaikki yksisarvisjuttuja. Niin on. Yeah! Ihanaa viikonloppua teille kaikille. Mut mun pitää nyt lähteä mun balettiin, koska mulla on se tänään. Ja sen jälkeen mulla on mun kaverin synttäriin. Mut eka me avattiin nää ihanat yksisarviset. Tänään mulla ei oo mitään ohjelmaa, kun mun tanssitreenit on peruttu. Mutta tänään mä ajan sitten kotona harjoitella tanssia, soittaa pianoa ja nähdä kavereita. Okei.
Ja kiitti, kun katsoitte tämän videon ja kirjoittakaa tuonne yhteisöön, tykkäättekö te itsesarvisista ja mitä te aiotte tehdä viikonloppuna. Ja peukutkaa tämä video, jos tykkäsitte, ja tilatkaa meidän kanava, jos te ette ole vielä tilannut, ja kertaa teidän kaikille kavereille. Seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!